henkilö. Ja seuraava soittaja sitten toivoo seuraavan äänilevyn siinä Rubikonan säännöt kiteytettyä. Ei sanoko pro. Kiteytettyä. Kiteytettyä. Joo, ja numero 6165. Kiitos oikein paljon. No, onko se nyt sun jäänyt sisälle? No, pääsekö siitä? Pääsee tästä. Taas on vuosi mennyt. Joo. Hei hei. Vuosi on hurahta. Asuuko se vai? Sen vaimonsa kanssa kävi. Kaljaa joi ja lähti ajaa. Joo. Kaljaa joi Herra Jeesus ja ajahan lähti. Kuten mulle pari oikein tippa. Jäädään. Älä, mulle ei kuitenkaan saa panna kuin pikkusen. Joo, entä nyt? Se kannattaa olla tänne oppi. Älä ennä, älä ennä. Päähän se meni. Ole hyvä. Ole hyvä. Kiitos. Kesän kunniaksi. Eihän tämä väkevää ole. Istutte siihen. School, Oshipis. Joo.